Varkamista. Olen tullut pääkaupunkiin tarkkailemaan Suomen suurimpia yhdyssanavirheitä. Lähdetään tästä yliopistosta. Täällä on yhdyssanavirhepongarien kraalin malja. Mennään sisään. Ajatelkaa, että suomen kielen ensimmäisen professorin tittelissä on yhdyssanavirhe. Tutkimusretkeilijä. Täytyy tuntea kielen oikeinkirjoitussa nyt hyvin, mutta osaa tehdä maksimaalisen oivia virheitä.
aamukahvin ääressä on hyvä tutkia Helsingin Sanomien yhdyssanavirheitä. Niin, koen yhdyssanojen korjaamisen kutsumuksekseni, sillä olenhan vanha uskonnon ja filosofian opettaja. Aina työmatkalla vien sitten nämä korjaukset tuonne Helsingin Sanomien toimitukseen. Mikähän siinä onkin, että nämä nykyajan toimittajat kirjoittavat jatkuvasti väärin sellaisetkin sanat kuin Punainen meri, Etelä-Afrikka ja Kaakkois-Aasia. Ai. Sieltä nämä termit sitten kulkeutuvat näihin blogeihin ja kaikenlaisiin muihin verkkoteksteihin. Mutta voitteko kuvitella? Viime viikon Kirkko ja kaupunkilehdessä oli reportaasi Pyhästä maasta. Ja siinä oli kirjoitettu Lähi-itä väärin. Voi tätä nykyaikaa. Ja sitten vielä nämä aktiiviset lukijat viittaavat väärin lehden teksteihin. Esimerkiksi tässäkin mielipidekirjoituksessa oli kirjoitettu Kirkko ja kaupunkilehti ilman yhdysmerkkiä ja välilyöntejä. Voitteko kuvitella? Ja että onko tässä hommassa mitään järkeä reissata ympäri Suomea yhdyssanavirheiden perässä. Kerran kuitenkin ajoin yötä päivää Zetoriin, kun siellä oli lehden mukaan myynnissä mummonlihakeittoa. Jännitin, että onkohan kyseessä virhepongarin pettymys, että mummo olisi todella pantu lihoiksi. Petyin kerran Hollolassa koiranmaksalaatikon suhteen. Paikallinen kiinalainen todella tarjoili koiranmaksasta tehtyä maksalaatikkoa. Ai morjes, siinähän te oottekin. Mä oon Ville, 7 vuoden suomen kielen opiskelija. Intohimona nykyään on viljellä yhdyssanavirheitä. Mikään ei ole sen parempaa kuin aiheuttaa paniikkia ja hämmennystä ihmisten keskuudessa. Siihen tää harrastus antaa tosi hyvän mahdollisuuden. Tosin opinnot takkuu ja kaikki muukin elämä kärsii. Mitäs sitten? Tulkaa perässä, minä näytän teille mitä mä teen. Mulla on tämmösiä lappuja. Katsotaan mitä kivaa niillä saadaan aikaan tuolla sisällä. Kollega odottaessa hyvä hämmentä tulevia asiakkaita. Katsotaanpa Zetorin ruokalistaa tänään. Tarjolla näköjään alkuruuaksi
mummon lihakeittoa ja kirjo lohikeittoa. Jälkiruokana on pannu kakku. Kyllä siinä tilaajan naama venähtää kun näkee. Jaa, mitä sabotaasia täällä on tehty? Ruokalistoja tarvitse. Nyt lähtee mies. Lähtee äkkiä lähtee takki. Nyt ulos. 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 Ja ulos. Siinä on takki. Siinä on lippuset. Tervetuloa ei koskaan. Siis mies ymmärrä mitä on ilmaisuvapaus ja taide. Ala mennä. No on tässä toinenkin kohde ihan lähellä. Tässä on oma haasteensa, kun kohta noin varjot kuitenkin tulee heittää pois ja repin nämä laput, mutta no, toisaalta yliopistotulostuskin on jo tapissa, että joutaa hänet printtaamaan lisääkin. Mutta mun varsinainen haaveeni on tämä. Tulkaas kattoo. Noita mun pääsis järjestelemään. Aaterkaa nyt. Rauta, tie, asema, jään, vägs, station, erikseen. Mä jäin tähän näin, joo. Jaha, vartijat tulee äkkiä livohtaan. Jahas, aika aloittaa kokeiden korjaus. Muuten täydellinen vastaus, mutta lähitä kirjoitettu väärin. 5. Jahas, tässä on kirjoitettu lähitä oikein ja sisältöäkin on ihan runsaanpuoleisesti, jopa kokonaan yksi lause. 10. Ja apuvälineenä kokeiden korjauksessa käytän totta kai uusimpia kielenhuollon käsikirjoja. Myös netistä löytyy kielitoimiston nettisivut ja aina voi virauttaa myöskin kielitoimiston päivystävän puhelimeen.